Tää olisi juhannus ja velipoikakin tuossa soitteli. Herätti 11 aikaa. Meinas, että pitäis käydä hakkeen siltä se sähköpotkulauta ja mä sen akun kerran korjasin, mutta ei se kauaa kestäkö. Menee ne loputkin patterit sitten rikki. Niin. No, en minä nyt taisi sitä hakia, mutta pitäis katsoa noita omia vehkeitä. En oo saanut vieläkään tilattua skootterista variaattorin koppaa. On kyllä vähän vaikeaa saada ihan täysin sopivaa ja pitää tilata jostain se. En tiedä, alkaisiko tuota sähköpotkulautoja korjaa vai sitten tuo rieju mopo, että sais sen maailmalle. Kyllähän siellä aurinko paistaa jonkun verran ja pitäis näitä ruveta kattelemaan. Just tuossa muistaakseni tuossa riejussa oli kaasariongelma. Että ne tuluvii kaikki mun kaasarit, niin se on joku vika, vaikka on putsannut ja kaikkia. Siellä muistaakseni mä laittois ne jotkut öljyt, mutta ei muista, siitäkin on jo varmaan vuosi aikaa, kun viimeksi sitä tutkinut niin tarkemmin. Oissa siinä jarruremppaa ja kaikkia muuta. Ja sitten mä mietin tuota sähköpotkulautaa, mutta mä en muistaakseni saa akkua siitä laattua, kun mulla ei ole semmoista laturia. Jos en löyä semmoista päätä, mikä käy tuohon samalla tuohon mun sähköpyörä. Saattaa mulla olla kyllä niitä päitäkin jossain täällä. Täällä on joku, mutta tämä on vääränlainen. Ja täällä on se toinen pää. Voisin mä tietenkin vaihtaa siihen semmoisen, että siihen voi vaihtaa tämän pään. Liikaa ajatuksia. No, katsotaanpa mitä sitä keksitään. Pitäis bensaa lähteä hakemaan, niin emäntä halus leikata ruoaa. Mutta kun on ottanut pari tuommoista tämmöstä, mitä täällä sain juhannukseksi, niin tää varmaan käydä tuolla sähköpotkulauvalla mutka. Ei se autokko lähteä tällä hakkeen bensaa. Hyi vittu, tuli kylmä. Sotkinkin itteni taas jossain. Kätevä vehe. Tää vähän on sitä musiikkia raahtanut vehkeet on pihaa. Siinä on nämä romut. No tuo pitää kaasarin kasasi yhden. Mutta muistaakseni tämä tosiaan valluu bensa. Mutta katsotaan, otetaan nuo pois ja ei me näitä laiteta. Joo, otetaanpa tästä kannesta nuo lämmitilleetkut pois ja tulupataan ne. Mä oon koittanut tätä kasata tässä. Vaijerit, kaikki löpöt, kaikki jäähyttimet, kaikki laittanut paikalleen, mutta mulla ei kaasu kahavaa ensinnäkään, koska se on nyt, mä laittoin se öljypumpun tuonne. Ei oo normi kaasukahavaa. Mä rupesin miettimään, että kävinkö pumpu helvettiä. Tein tuonne se hanaa sitten, että saa siitä 2 tahtiöljyä, kun tankkailee. Ja laitan kaikki niinkö. Laitan tuo eri kaasarinkin, jos on ryyppy sitten. Ryyppy sitten erillään. Mutta sitten on ihan turhaa tilannut kaikki nämä ryyppykahavat ja kaikki. En tiedä. Vai kokeilenko näin käynti. Katsotaan, jos tuluvii tuo kaasari, niin sitten mä rupean vaihtaa sen. Kaikki pois. Mulla on täällä uusi kaasuvaijeri. Kultainen. Mä saisin tuo sitten siihen. Ja uusi pikakaasukin löytyy. Täällähän mulla on uusi kultainen pikakaasu. Että siinä mielessä se olisi järkevi. Laittaa nuo pikakaasut ja tämmöset tuohon, että tuossa on uutta ossaa niin paljon, että. Mutta niin, sitä on uutta ossaa tuohonkin öljypumppusysteemiin.
No, kokeillaan. Katsotaan, jos se tuluvii, niin sitten mä rupean vaihtaa ne kaikki. En tiedä, että on kyllä vanhaa bensaa. Ei, sieltä se rupeaa tulee. Joo, mä ostin tuon kaasarin joltain käytettynä. Se meinasi, että se on ihan täysin kunnossa, niin vitut. Tuohan tulee läpi tuolta, vaikka mitä tekee. Ei tämä nyt niinku lähde onnistuu. Mä laitoin tämän tähän ja hakkasin tuon tuonne. Niin jää noin paljon varraa, kun se on niin pitkä tämä. Sitä pitäisi ottaa palaa pois tuosta. Että tämä menisi syvemmälle. Muuta siihen jää tommonen valakone. Voi vittu, ja nyt mä en saa pois tuota. Siinä olisi nyt kaasuvaijeri ja pikakaasu, mutta mulla lensi ruuvit hukkaan tuolta. Tää laittaa tuo kaasari ja säätää se. Mikähän mulla puuttuu täältä? Eikä tää näin löysä kuulu olla. Ja sitten tämä on vielä täältä niinkö ihan pohjasta. Mulla puuttuu joku tästä välistä, mutta ei se noin pitkä ainakaan mikä mulla on täällä tämä osa. Ei se kyllä tämä on. Noi vittu. Kyllähän on ruuan valmistus kesken. Uusia pottuja ja oikasti. Rippijuhlat, niin siinä on kaiken näköistä. Vittu, täällähän oli tää toinenkin. No, laitetaanpa tuohon kauempaa. Siinä olisi kytkinvaijerikin paikalla, mutta joo, täällä on sinistä. Vähän sinistä tuli tuoltakin essi. Ihan vittu vastustaa tämä homma. No, nyt on kaasuvaijerikin. Tuo pitää vielä kiristää. Mutta joo, se on pikakaasu. Se on hyvä. Mä kokeilen, että miten kytkin toimii, mutta ei mulla ole ketjuja eikä mitään. Katsotaanpa vuotaako tämä bensa. Ei ainakaan vielä. Tämä ei kyllä voi. Mehän voitais kokeilla käyntiin tää. Niinhän se tämä tulee. Eikö? Tuo letku meni tuohon. Tässä ei oo kyllä säätöruuvia. Tai ei vissiin tarvi. Me kokeillaan, lähtisikö se käyntiin. Tuo on kyllä vanhaa bensaa, vuoden vanhaa. Sittenpä tuohon tuo hanaa nyt siksi aikaa, kun tämä on vielä paikallaan. Se tulee nyt tuolta tuo öljy, pitäisi tulla tuohon. Mutta katsotaan. Ihmeen hyvin lähti käyntiin. Tuo seissu jo 1,5 vuotta. Vuoden. Mitä se? Viimeksi vetäisin brake cleanerillä ja starttipilotilla, mutta sehän toimii. No niin, vähän grillaushomia. Vartaita ja makkaraa ja maissia. Kyllä niillä pärjää. Nääkäämään pikkumutka tuossa velipojan luona näin. Juhannuksen kunniat pyörällä. Pyörällä. Kylmä se on tässä. Ajee. Joo, tuossa velipojan luona kävinkö. Oli eilen kaatunut. Ja no. Se on vähän tapana, että minä mihinkään lääkäriin mene. Vaikka tarvis vähän tikkejä, niin tuommoinen. Tuolta se näytti nyt, ei oikein hyvy tai parani. Mutta no, se on tämmöistä tämä elämä. En ottanutko 4 kaljaa mukaan, join ne tuossa ja nyt käy yhdellä paarissa. En ottanutko sen verran rahaa. Mä oon myös. Oli tasaa rahaa niin.
Tuli taakse. Perke, pakko juokkaa ja lähteä sitten kotiin. Näillehän ei voi mitään tarjota. Nää on pakko juua, eihän niitä jätetä juomaan. No joo, kotia päin. Mutta joo. Nuorisolle mä sanon sen verran, että älkää ikinä menkö porukalla hakkaamaan ketään vanhempaa äijää. Ei se ei oo kova jätkän merkki. Saatte vielä turpaan. Koittakaa yksin, jos koitatte. Tai jonossa tai jotenkin tällainen. Ei porukalla. Itse olen saanut porukalla turpaa Salossa. Olin kerran murskahommissa ja meitä oli 3 kaveria. 2 meistä joutui putkaan. Minä en joutunut putkaan, niin sen jälkeen, kun poliisit lähti, niin 5 jätkää tuli ja potki mua päähän. Niin mulla tuli semmonen vähän paha olo, vähän huippas kaikkia. Ajoin sitten Hyvinkäälle autolla, mulla on mennessä taju lähteä koko ajan. Mulla oli kallon ulkopuolinen verenvuoto. Mä luulin, että mulla on aivoverenvuoto, mutta onneksi oli vaan kallon ulkopuolinen, että en kuollut siihen. No niin, kotona ollaan ja niin kuin tuosta velipojan päästä laittoin kuvaan, niin joskus oli ihan normaalia. Itekin on ommellut oman käen joskus ja villalannalla. Mutta joo, eri asioita. En tiedä, pitäisikö joskus tehdä tarina siitä, miten tuo oma elämä on mennyt. Että ei se ole ollut mitään ruusulla tanssimista ja niin kuin kaikki pitää opetella itse. Mutta joo, se on asia erikseen. Nyt lähdetään nukkumaan ja katsotaan mitä sitä huomenna.